Hyvää päivää, se on Ilari täällä, morjesta. Mäkin en tiedä, pitääkö mä tehdä tästä videon. Ei tietenkään pidä, mutta mä tahoin tehdä tästä ihan videon nyt, kun YouTubessa on semmonen ovella tapa ihmisillä jakaa mielipiteensä. Mutta se, että onko se mielipide nyt aina ihan sitä omaa itseä, niin siitä on kyllä... Siinä on meikällä ainakin itsellä iso kysymysmerkki, koska tuntuu, että jokaisella on yhtäkkiä ihan hirveä kasa mielipiteitä jokaisesta asiasta. Ja sitä hyvin pitkälti moni video YouTubessa on, että minun mielipide tästä asiasta on näin ja näin. Mutta se on kyllä hirveätä paskaa samalla siis. Tässä on meikän mielipide mielipiteistä. En tiedä, onko meikä itse niin lammas vaan sitten, että mulla ei nyt vaan välttämättä ole niitä mielipiteitä sitten, mutta... Kun aletaan heittää mielipiteitä jostakin esiin, minun mielipide muovisesta jakkarasta. Ja sitten siitä yhtäkkiä se mielipide on semmonen... Voi vittu, että meikä nuo muoviset jakkarat oikeesti, kun... Ei ole yhtään eettistä työtä tuottaa öljyllä jakkaraa ja tehdä se muovista perkelee... Puita on vieressä, metsä täynnä, niin silti muovista tehdään tuoli. No en tiedä, oliko paras esimerkki, mutta joka tapauksessa meikä nyt ei välttämättä heitä tähän mitään siis esimerkkejä, koska en tähän nyt alkaa flaggäämään kenenkään sisältöä, mutta moni varmaan on huomannut itsekin samain pointin, että YouTube on täynnä mielipiteitä ja meikä ymmärtää sen pointin siellä taustalla, mikä on se, että ihmisiä kiinnostaa toisten mielipiteet ja varsinkin jos ne on räikeitä, niin ne aiheuttaa keskustelua ja sitä kautta katsojat alkaa sitoutumaan siihen sisältöön enemmän ja enemmän. Tämän takia esiin kaikki tämmöiset NS-vihavideot, vihaiset mielipiteet ja kaikki muu, niin ne aiheuttaa aina hirveän yleisen ryntäyksen. Mutta on se kyllä niin kumma vaan, kun kaikilla on aina mielipide asiasta. Kun asiasta. Ja mikä tässä nyt on ironisinta on se, että tämä on periaatteessa nyt mielipidevideo. Minun mielipide mielipiteistä. Mutta voiko oikeasti olla mahdollista, että ihmisellä, jollakin ihmisellä on oikeasti niin monta mielipidettä jostakin asiasta? Minä tiedän, että meikällä oli pentuna, oli kyllä mielipiteitä asiasta ja meikä aika räikkästi tahankin niitä jakaa, mutta se, että mihin ne johtaa loppupeleissä, niin en tiedä. Pelkkään paskaa keskustelua, kuka semmoista kaipaa. Tätä meidän pointtia nyt vaan tukijakseni, niin kirjoitetaanpa mielipiteeni tänne YouTubeen. Mielipiteeni. Mielipiteeni Mielipiteeni, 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 mielipiteeni. Mielipiteeni abortista, mielipiteeni älypuhelinten suojakotelosta ja kuorista, mielipiteeni koko... No, pasiiviherhoa asia ei. Epäsuositut mielipiteeni. Mielipiteeni mäkkäristä, mielipiteeni ihmisiä piinaaviin pelleihin, mielipiteeni läskeistä, mielipiteeni epätupaajat, mielipiteeni tasa-arvoista, mielipiteeni yylunista, mielipiteeni operakiaa videoon, mielipiteeni... Täällä on siis... Mä en tiedä, miten monta sivua näitä on oikeasti näitä mielipidevideoita. Ja siis tämähän nyt on vaan, nämä on niitä vaan, jotka on otsikoitu vielä näin. Mutta sitten niin kun ne loput kaikki ne loput, niin en tiedä. Ja siis mä en sano nyt, että näissä olisi jotakin pahaa tämmöisessä mielipidevideossa. Ei todellakaan. Siis nehän, kyllähän jokainen videokin sisältää jonkinnäköisiä mielipiteitä väkisellä. Ja se on ihan hyvä, mutta... Silloin kun se vaan ottaa aivoa, jos joku oikeasti tekee niinku heittää mielipiteen jostakin niin pirun naurettavasta tai muuten vaan täysin epäoleellisesta asiasta, että välillä oikeasti alkaa ihan kismittää nämä. Minäpä etin ihan teille jonkun. Siis hyvin tietääkin koko homma juone ja varmasti omaa jonkun mielipiteen, mutta ei uskalla ottaa sosiaalisessa mediassa kantaa, koska pelkää, että oma maine kärsii. Kuinka vitun surullista. Se video oli paska, mutta tämä oli käsittääkseni se pointti. Uskalleta sanoa omaa mielipidettä.
En tiedä, onko tässä nyt enempää pointtia, mutta... Onko ihmisillä oikeasti noin paljon mielipiteitä? Koska minä voin sanoa ihan rehellisesti, että minulla ei ainakaan ole noin paljon mielipiteitä, mitä... Minkälaisen kuvaa saa YouTubesta ainakin. Minun mielipide on se, että linnut laulaa ja kukat kasvaa, niin eikö silloin ole kaikki aika hyvin loppuun? En tiedä. Kukin tyylillään. Kiitos.